Jes, jes, tervetuloa Mustakarin ilta-aurinkoon. Vieressäni Tuure Kilpeläinen, joka veti äsken aika hyvän keikan tossa ja todella kova fiilis oli koko keikan. Tuure, mikä fiilis nyt, kun keikka ohi? No, täytyy sanoa ihana fiilis silleen, että mä muistan, kun me oltiin täällä ehkä 4 vuotta sitten ja vettä tuli kuin aisaa silleen päin ja laitteet hajosi, kun vettä oli lava täynnä ja pelättiin henkemme edestä. Ja nyt on vähän eri tunnelma ja pilveen hattaraa ja loppuun myyty paikka ja en mä tiedä, jotenkin aika rakkaudellinen hieno fiilis. Miten kommentoisit tuota yleisöä muuten, Mustakarin yleisö, niin mitä he antoi sulle tänään? No mun mielestä täällä on tämmöstä niinku, miten vois sanoa, sellaista niinku musakansaa, sellaista, jotka haluaa kuunnella hyvää musaa ja paljon oli hymyileviä naamoja ja erilaisia ihmisiä ja silleen niinku, se on jotenkin tommonen, niinku näissä festareissa on se, että se kerää niinku ihmiset yhteen ja nuotio äärelle se, että kaikki tulee kokoontuu yhteen ja silleen niin kuin nauttii toistensa seurasta, niin ehkä siinä tulee se musan merkitys aika vahvasti esiin. Sä oot tehnyt musaa pitkään, mutta nyt viime aikoina Kaihon Karavaaneen kanssa kierrät ja minkälainen bändi ja porukka sulla on tuossa kasassa? No kyllä meillä on semmonen aika monen joukkue silleen, että me ollaan nyt 7,5 vuotta tehty tällä ryhmällä ja bändi on aika nuori vielä, että ollaan vasta tämmöisessä niin kuin uhmajäässä ja jotenkin silleen, että kaikki tulee vähän eri suunnista ja kaikilla on niin kuin paljon semmoista musiikillista annettavaa, että on semmoinen oman tavalla aika tasaveroinen ryhmä ja ideoita pursuilee ja niitä kuunnellaan ja niistä tehdään musaa ja se on hienoa. Nyt on tämä keikka takana, miltä muuten teidän kesä näyttää? Teillä oli siellä keikkaa, niin kärkeekö levätä yhtään ja paljon sitä keikkaa sitä loppujen on? Kyllä nyt kesällä on tosi paljon, tästä tämä oikein niin kuin tosi kiertäminen alkaa, että meillä on heinäkuussa varmaan 4 keikkaa viikossa ja kesällä niitä tulee yli 40, että mutta mä en edes ajatellut silloin, kun katsoin sitä listaa, mä olin vaan vähän hiessä, että näitä on näin paljon, että miten sitä niinku jaksaa, mutta sitten mä en tajunnut, että onkin näin hauskaa. Ei tässä ole mitään hätää. Sä oot myös sellainen harvinainen artisti erityislaatuinen, että sä oot tuottanut muille. Että siellä on aika koviakin nimiä, Anna Puuta ja Vesko ja vaikka ketään. Niin minkälaista on tuottaa muille biisejä tai antaa ideaa tai mahdollisesti kirjoittaa tai muuta? Niin minkälainen prosessi on verrattuna siihen, että tekee omia biisejä? No, mä ehkä ajattelen silleen, että musiikki on semmonen, se tulee tietysti samasta lähteestä kaikki ja sitä inspiroituu niin kuin ihmisistä, että jos saa tehdä vaikka no, näille mainitsemille, niin kuin Anna Puulle tai Veskulle voi tehdä biisejä, niin se on hieno kunnia tehtävä ja sitten niin kuin sitä innostuu tavallaan, niin siitä tulee semmoinen inspiraatiohomma ja että se on niin kuin mä tykkään tehdä tosi paljon niin kuin kirjoittaa lauluja ja tehdä niitä, että se on niin kuin mun semmoista hommaa. Se oikeastaan musassa on silleen hauska, kun on monta puolta, että on tää esittäminen, että voi soittaa oman bändin kanssa, mutta sit on se vaihe, kun niitä tekee ja kirjoittaa. Ja se on niinku omanlainen semmonen, että menee semmoiseen omaan kammioon ja sitten saa sen jotenkin mielikuvituksen tai sen ajatuksen niinku elämään, niin se on kans sellainen jännä hetki. Vielä viimeisenä, kun oot tosiaan tehnyt pitkä ja iso nimi, mitä unelmia sulla on vielä muusikkona ja musiikin kanssa tehdä? No kyllä niitä on aika paljon, että mun mielestä se menee vähän silleen, että unelmia pitää olla ja silloin asiat menee eteenpäin. Et sit kun unelmat loppuu, niin sit homma jotenkin voisi olla, että se jähmettyisi paikalle. Että se niin kuin unelmat on sellainen, niin kuin, ne on semmosia himmeitä tähtiä, jotka siellä taivaalla häämöttää, niitä kohti menee ja sit mitä lähemmäs menee, se kirkastuu ja tällä hetkellä ainakin tuntuu, että niitä tähtiä vielä löytyy siellä. Jes, kiitos paljon haastattelusta, Tuure Kilpeläinen, hyvää kesää. Kiitos, sitä samaa. Kiitoksia.